Robinsons Mallissa. Täällä on joku Kindergarten Festival. Ihmisiä on niin perkeleesti, että kilpailut täällä on, mutta ei tullut selfie-keppiä mukaan. Täällä on kyllä niin paljon ipanoita, että ei sekaan mahdu. No vielä tänään piti uusia toi viisumi tämmöisessä ruuhkassa. Marilyn meni tonne Jollibeehin jonottamaan, en tiedä kuinka kauan siellä saa jonottaa. Karuselli kun oli viimeksi. Aikamoista hulinaa, mutta on noihin asusteisiinkin mennyt jonkun verran. Sanotaanko aikaa ja tupakkaa. Tää karusellisysteemi on tässä vissiin aika vakiona. Leivi Karuselli. Hinnat löytyy siitä. Muslimeita on jonkun verran. Ei nyt haitaksi kuitenkaan. Joo, käydään katsomassa tossa, mitä se on tilannut Jollibeesta. Ranskan perunoita teki kuulemma mieli ranskalaisia ja jotain mennään katsomaan nyt. Mennään katsomaan. Elikkä
What did you order? Chicken hamburger for you. Chicken hamburger. Yeah. You want to eat this? They have cola? Huh? No cola. They have Coca-Cola. They buy. If you want, I will buy outside. But you have to be careful of this food. Okay? Where you go? Want me to buy cola? No. Why? I just wonder because they have cola. Are we fighting again? No, I don't want to fight. I want peace of mind. Eli ei tässä olekaan mitään tappelua. Ilmeisesti kova nälkä vaan. Niin syödään nyt noin burgerit, mitä sieltä nyt tulee. Ja ilmeisesti ranskan perunat, niin tämmönen 7 minuutin pikakatsaus. Todella ylikuormitetusta Robinson Mallsista. Tänään oli pakko tulla tänne, kun oli uusittava toi 5. No niin, laitetaan tämä video nyt kiinni ja jatketaan sitten. Meidän täytyy mennä tonne maksamaan vielä ton Ritan lukukausimaksu. Koko päivä tässä menee. No niin, kiitos ja näkemiin.